Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa Tuukka Temosen uusin elokuva Medusalla ei ole sydäntä. Ja todella iso kiitos Tuukalle, että sain nähdä tämän elokuvan ennakkoon. Pääsin myös jututtamaan Tuukka Temosta tämän leffan tiimoilta ja se haastattelu löytyy Leffahullu YouTube-kanavalta tai myös eri audiopalveluista audiomuodossa. Siinä juteltiin paljon tähän leffaan liittyvistä asioista. Medusalla ei ole sydäntä. Se on eräänlainen aikuistumistarina. Siinä on nuori, tällainen yläasteikäinen Silja, joka ei halua viettää aikaa oman ikäisten kavereiden kanssa ja kokee heidät vähän lapsellisena. Saman aikaan tämä on tällainen vähän niin kuin sukupolvitarina, joka seuraa 3 sukupolven naisia. Tämän teini-ikäisen Siljan tarinaa, hänen äitinsä tarinaa sekä hänen mumminsa tarinaa. Ja nämä kaikki naiset asuu saman katon alla. Siljan äiti Minna on alkoholisoitunut, elämään jotenkin väsynyt ja pelokas kaikkea ja kaikkia kohtaan. Ja haluaa samalla vielä oman äitinsä vanhaan kotiin. Hänellä ei myöskään ole kauhean hyvät välit tyttärensä kanssa ja tuntuu, että välittääkö hän edes tytöstä tarpeeksi. Ja eikä tässä vielä kaikki, vaan tämä on vähän niin kuin alkua. Siljan elämässä taas on se, että kun hänen kaverinsa haluaa olla hänen kanssaan, mutta Silja kokee tämän sitten liian lapsellisena ja mukaan tulee vähän sitten poikaystäväkuviotkin ja kaikkea mahdollista. Niin tämä on tosi hyvin kuvattua. Lapsilla usein on tällaisia vaiheita, että pari vuotta nuoremmat ei välttämättä enää niin kuin tunnukaan. Ajatukset ei ole saman, toiset on ehkä liian lapsellisia omasta mielestä, ei halua samoja asioita ja niin poispäin ja he kuvittelee erilaisia juttuja ja toimii varsin mahtavasti tässä leffassa. Ja sitten isona tarina on se, että Silja ei ole tuntenut ikinä omaa isänsä, mutta saatuaan sitten mammalta vähän tai mummilta vähän vinkkejä, kuka tämä hänen isänsä on Silja viettänyt isänsä kanssa aikaa aina välillä jo pidemmän aikaa. Mutta kun Siljan äiti vaan sattuu vihaamaan tätä miestä, niin mitäs tästä sitten seuraakaan, kun äiti saa tämän selville. Tämä elokuva on kertomus hyvin mielenkiintoista ihmissuhteista ja ihmiskatsomuksista sekä sitten tämä on hyvin rankka kertomus. Tässä isona asiana on se syy, minkä takia tämä Minna vihaa sitä miestä, joka on hänen lapsensa isä, minkä takia hän ei niin oikein tule oman lapsensa kanssakaan toimeen ja niin kuin kaikki tämä, niin se on todella riipaisevasti kuvattu ja kerrottu ja todella niin kuin koskettava ja myös samalla surullinen koko tarina. Ja tämä leffa myös yllättää monella tavalla. Tämä on todella semmoinen yllättävä leffa, että monesti mä olin ihan varma, että mihin suuntaan tämä leffa on menossa, mutta sitten se oikeastaan aina pääsi vähän yllättämään ja se lähtikin ihan eri suuntaan, ja varsinkin leffan loppupuolella. Lopusti, että tuo on vähän semmoinen, että sitä saattaa aavistaa, mutta sitten ei kuitenkaan ihan kunnolla. Ja sitten tästä sen verran spoilataan, että kaiken taustalla on tarina
tästä, miten Siljan äiti Minna on siis tullut raiskatuksi ja sen takia hän ei voi sietää tätä Siljan isää, johon taas Silja on ottanut yhteyttä. Ja koko tämä asia ja idea tästä ja koko miten Minnan elämä muuttui ja hän ei koskaan päässyt siitä yli ja siksi hänestä tuli vähän semmoinen pelokas ja varuillaan oleva ja minkä takia kun hän kuulee esimerkiksi, että Silja on ollut yhteydessä isänsä, niin minkä takia se ei oikein käy päinsä. Ei spoilata enempää leffasta, mutta on todella hyvin kerrottu ja tämä kertoo hyvin sen, että ihmisellä, joka on niinku myös tehnyt sen rikoksista pahimman, niin onko hänellä mahdollisuus saada anteeksi, koska hän yrittää nyt tulla tyttärensä kanssa sitten paremmin toimeen ja yrittää olla läheisimmissä väleissä. Ja tämä toimii todella niin kuin mainiosti monella eri tasolla ja toimii myös vähän sillä tavalla, että katsoja ei itsekään oikein niin kuin tiedä, että mitä hän ajattelee näistä hahmoista tässä niin kuin tämän elokuvan aikana. Tässä on niin kuin tosi monitahoisia nämä hahmot ja varsinkin niiden näyttelijät. Ja siis hitto mitä roolisuorituksia. Olka Timonen tekee uransa varmaan parhaan roolisuorituksen. Jotenkin hänen hahmoa niin kuin vihaa, mutta sitten tätä leffan edetessä tätä hahmoa alkaa enemmän ja enemmän ymmärtämään ja niin kuin välittämään ja sitten niin kuin välillä katsojalla on olo niin kuin olisi tämä Silja, eli jonka oma äiti on niin kuin, ihan tyhmä. Mutta sitten välillä taas ajattelee sitä, miten paljon tämä Minna on joutunut kärsimään ja sitä kaameutta, mitä hän on joutunut kokemaan, niin jotenkin tätä hahmoa ymmärtää, mutta silti taas niin kuin, tämä on todella mahtavasti vedetty. Mutta jos Olka vetää todella hyvän roolisuorituksen, niin tekee myös Temosten tytär Helka Temonen, joka siis nähdään elokuvan pääroolissa Siljana. Siis tämä leffa on oikein kunnon semmoinen Temosten perhe-elokuva, kun Tuukka Temonen on ohjaaja, käsikirjoittaja, tuottaja. Sen lisäksi Olka on pääroolissa, heidän tytär Helka on toinen päärooli, ja sitten vielä heidän tytär Hilma Temonen näyttelee tässä tätä Siljan kaveria Herttaa. Ja tämä vetää niinku todella hyvin. Toki Hilma Temonen on hieman pienemmässä roolissa, mutta tämä Helka, joka on toinen päärooli tässä, niin vetää todella hyvin. Se on niinku tosi samaistuttava ja näyttelee just semmoista noin 12-vuotiaasta tyttöä, joka niinku vähän ajattelee poikien perään ja ei oikein tuu enää kaverinsa kanssa toimeen, joka on hänen mielestä vähän liian nuori ja lapsellinen ja silti hän yrittää myös tulla niinku hiukan enemmän juttua niinku aikuisten kanssa, yrittää olla se vähän aikuisempi, vaikka ei ole vielä lähellä sitä mä tiedän useampiakin tämmöisiä niinku nuoria poikia tai tyttöjä, jotka on niin kuin omassa suvussakin esimerkiksi, niin tämä on niin kuin just tosi lähellä ja on tosi niin kuin hienosti vedetty roolisuoritus. Silja isää tässä näyttelee Konsta Hiatanen ja Konsta Hiatanen vetää myös todella hyvin ja tässä on semmoisia niin kuin kohtauksia, jos on tämä Konstan hahmo Lauri sekä sitten tämä Olka Temosen hahmo Minna, niin heidän väliset vuorokeskustelut, että miten hyvin ne on näytelty ja kirjoitettu, siis on niin kuin todella riipaseva ja siis tämä leffa on muutenkin semmoinen, että ei tätä kuivisilmin kyllä katoa, että tämä on, niin kuin, tämä on todella koskettava ja ajatuksia herättävä koko leffa muutenkin. Sitten täytyy mainita, että tässä on myös Eeva Eloranta, joka näyttelee tätä Minnan äitiä Mirja mummia tälle Siljalle. Ja Eloranta vetää myös tosi hyvin roolinsa. Hän on se, joka yrittää ymmärtää tätä Siljaa, kun hänen oma äitinsä
on ehkä hieman alkoholisoitunut eikä niin kuin välitä ehkä tarpeeksi tyttärestään, niin sitten mummi yrittää auttaa tytärtä, mutta hän yrittää samalla myös ymmärtää niin kuin omaa tytärtään tässä kaikessa ja toimii tosi hyvin, mutta sitten hän on myös sen verran vanhentunut, että kun hän yritetään laittaa sinne vanhusten kotiin, niin mitä siitä nyt sitten vielä seuraa, niin on tosi mielenkiintoisesti tehty roolisuoritus hänellä. Ja sitten täytyy mainita, että tässä on todella mielenkiintoista kameratyöskentelyä. Tässä on tosi kiinnostava kuvaus. Mä tykkäsin siitä todella paljon ja iso hatunnosto elokuvan kuvaajalle ja sille, että tässä vedetään niin kuin vähän tämmöisiä niin kuin yhden oton kohtauksia ja ne on niin kuin varsinkin alkupuolella on tosi hienosti toteutettu ja semmoinen, että ei oikein niin kuin näy hirveän usein kotimaisissa leffoissa tämän tyylistä kameratyöskentelyä. Tai ainakaan niin, että pistäisi heti silmään niin kuin oikein wow. Ja mä jotenkin rakastan aina sitä, että jokainen Tuukka Temosen leffa on täysin erilainen. Ei jämähdätä tekemään niin kuin täysin samanlaisia leffoja, pelkkiä yhden genren leffoja. Ja jos Vares X, joka oli Tuukan edellinen ohjaus, niin jos se on semmoinen isompi studioleffa, niin tää on taas enemmän semmoista niin kuin Tuukka Temosta, semmoinen hänen tyyliään ja enemmän semmoinen pienen budjetin, vähän niin kuin indie-tuotantoa, mutta silti niin kuin siis isommin tehtynä, jos näin voisi sanoa, jos tässä oli mitään järkeä. Niin tämän leffan tarina on tosi mielenkiintoinen, ajatuksia herättävä, koskettava, surullinen. Tämä on kirjoitettu hyvin, ohjattu tietenkin hyvin. Tämä on semmoinen, että tämä on vaikea miettiä sitä arvosanaa, mikä tämä on. Mä mietin jonkun aikaa, että mikä täällä on, mutta sitten lopulta tämän leffan loppupuolisko on varsinkin se, niin kuin mikä on semmoinen, että siinä on tosi hyvää niin kuin kirjoitusta ja näyttelyroolisuorituksia, ja sitten se tarina menee tosi mielenkiintoiseksi loppuun kohden, niin sen takia mä sanoisin, että mä annan täällä arvosanaksi semmoinen 8,5/10. Eli iso suositus. Tämä on siis elokuvateattereissa 24. päivä tätä kuuta, eli tammikuuta 2025, eli ihan juurikin. Niin kannattaa ehdottomasti mennä katsomaan, ja tämä oli oikeasti iso yllätys. Mä siis totta kai fanitan Tuukka Temosta ja hänen elokuviaan, mutta tämä on semmoinen vuoden alkupuoliskon semmoinen iso yllätys, että ehdottomasti kannattaa mennä katsomaan ja tukea kotimaista elokuvaa ja käydä katsomassa, millainen leffa tää on. Mä ainakin tykkäsin. Kerro kommenteissa, aiotko sä mennä katsomaan tämän elokuvan teattereihin? Tai jos sä oot nähnyt tän jo, mitä mieltä sä olit siitä, tykkäsitkö, et, miksi, et, voisiko jotain olla tehty toisin esimerkiksi, tai mitä mieltä sä oot roolisuorituksista, mitä muuta sä oot mieltä Tuukka Temosen elokuvista, mikä on sun suosikki Temosen leffoista ja minkä takia? Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen, muista kellosta päälle. Näet aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen, ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita, näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä, ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon tällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat 10 sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette
niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffoja ja sarja-aiheista. Ja jos taas haluat ostaa fyysisiä leffoja, niin suomikassu.fi verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselleen 4K DVDtä, Blu-raytä. Siellä kun käyttää koodia Leffahullu saa 5 € alennusta, kun ostaa yli 60 €. Mikä se mukavampaa? Pikkualennus, ostaa leffat ja sarjaiset fyysinä hyllyyn, koska koskaan ei voi tietää, koska joku suoratoistopalvelu lähtee muokkaamaan leffoja, poistamaan niitä valikoimastaan. Usein kuvan ja äänenlaatu kärsii, koska suoratoistopalvelujen pittivirta ei riitä. Kun leffa on fyysinä hyllyssä, siinä on paras mahdollinen kuvan ja äänenlaatu ja silloin niin kuin tietää, että varmasti saa laatu. Sen lisäksi fyysinen leffoissa on esimerkiksi bonusmateriaaleja elokuvan tekemisestä. Ostat jonkun erikoisjulkaisun, tyylikäs steelbook vaikka tai premium-julkaisu, niin tulee kaikennäköistä lisähärpäkettä myös mukana, magneetteja, julisteita, kirjasta, vihkosta sen leffan tekemisestä, kaikennäköistä muuta mukavaa. Sen takia fyysinen formaatti on aina jees. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.